Tervetuloa tänne. Meillä on aiheena Hoitaako lääkäri minua? Ja tämän tilaisuuden järjestää Lääketeollisuus, Lääkäriliitto, Suomen nuorten lääkäreiden yhdistys, Sitra, SciLab ja SOSTE yhdessä. Ja meillä on täällä lauteilla 6 vaikuttajaa ja sen lisäksi, että meillä on täällä näin fyysisesti paikalla ihmisiä, jotka tietää paljon terveydenhuollosta, hyvinvoinnista, sote-uudistuksesta, niin meillä on myöskin lisäksi tubettajia täällä. Katsotaan lyhyt video ja sitten meillä on lopuksi grande finale, eli meidän tuore perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikon haastattelu. Me keskustellaan siitä, että onko meillä luottamusta tähän suomalaisen terveydenhuoltoon, saako potilas hoitoa, mitä potilas-lääkärisuhteelle tapahtuu ja mitä tapahtuu lääkkeiden, laitteiden ja koko palvelujärjestelmän toimivuuden näkökulmasta. Ja meillä on tosiaan paikalla täällä lääkäreitä, poliitikkoja ja terveydenhuollon asiantuntijoita. Ja mä luulen, että moni, joka miettii, että varmaankin, että mitä mulle käy, niin toivottavasti saa täältä ihan konkreettisia vastauksia ja eväitä mukaansa. Ja toivon mukaan nimenomaan luottamuksen eväitä siihen, että ihan hyvin meille itse asiassa käy tämän muutosten ja uudistusten myötä. Sieltä jos mä aloitan esittelyn oikeasta reunasta, niin Marjo Parkkila-Harju tulikin jo tuossa äskeisessä tilaisuudessa tutuksi. Hän on Lääkäriliiton puheenjohtaja. Hän on yleislääketieteen erikoislääkäri ja apulaisylilääkäri Helsingissä Pitäjänmäen terveysasemalla. Ja Marjo on todennut, että digitalisaation uskotaan tuovan kustannussäästöjä, mutta epäilyjä on terveydenhuollon tasa-arvon vahvistumiseen. Ja uudet toimintatavat täytyykin pystyä tuomaan terveydenhuoltoon niin, että niistä saatava hyöty on kaikkien käytettävissä. Ja pystyäksemme kehittämään suomalaista terveydenhuoltoa potilaan parhaaksi, tarvitsemme kaikkien terveydenhuollon ammattilaisten hyvää ja rakentavaa yhteistyötä. Ja sitten meillä istuu siellä Anne Knapi, joka on todellinen sote-asiantuntija. Hän toimii johtajana Suomen sosiaali- ja terveys- eli SOSTessa. Anne on kertonut, että ihmisten hyvinvointi ja sitä tukevan palvelujärjestelmän innovatiivinen uudistaminen ovat olleet hänelle avainsanoja työssä jo pitkään. Hän haluaa SOSTessa kehittää sosiaali- ja terveysalan toimintatapoja ihmislähtöiseksi ja rakentaa erityisesti avointa yhteistyötä järjestöjen sekä julkisen ja yksityisen sektorin välillä. Ihmisten hyvinvointia luodaan rohkeasti sektorirajattomalla ajattelulla, ei hallinnon himmeleillä. Ja sitten meillä on Antti Kivelä. Antti Kivelä johtaa Sitran uudistumiskyky-teemaa. Teema-alueen tavoitteena on parantaa Suomen ja suomalaisten uudistumiskykyä suomalaisen yhteiskunnan kilpailukyvyn varmistamiseksi. Teknologian kehitys ja digitalisaatio muuttavat arkeamme. Lisäksi väestön ikääntyminen ja yhteiskuntarakenteiden muuttuminen pakottavat vastaamaan muutokseen. Siksi tarvitsemme uudenlaisia kumppanuuksia ja tietoon perustuvia tavoitteita ja ihmisten osallisuuden vahvistamista, uudistumiskyky-teemassa todetaan. Ja seuraavaksi meillä on Teija, joka toimii Teija Kotomäki. Teija toimii yhteiskuntasuhdejohtajana Pfizerilla. Ja Teijan erityisosaamista ovat lääke- ja terveyspolitiikka, innovaatiot, hyvinvointi ja terveyden edistäminen. Teijan vieressä istuu Iiro Karhiaho. Iiro on sisätauteihin erikoistuva lääkäri ja Nuorten lääkärien yhdistyksen puheenjohtaja. Nuorten lääkäreiden yhdistyksessä eli NLY:ssä yhdistyksessä on jäseniä 20 000 ja se keskittyy erityisesti erikoistuvien lääkäreiden edunvalvontaan. Ja Iiro on kertonut, että hänen johtamistapansa on kuunteleva, ei auktoriteettia ja pomottelua, vaan yhdessä tekemistä samalla tasolla. Ja hän soveltaa lääkärinä samaa mallia. Lääkärinä hän johtaa hoitoa yhdessä potilaan kanssa, mutta samalla tavalla tiedon kerääminen ja konsensuksen muodostaminen ovat tärkeimmät. Ja sitten meillä on siellä vasemmassa nurkassa Laura Simik, joka on sairaala- ja laboratorioalan tavarantoimittaja SciLabin toiminnanjohtaja. Laura on vaikuttamistyön ammattilainen, jolla on vahva kokemus sosiaali- ja terveydenhuollon toimialalta sekä järjestöjen johtamisesta ja kehittämisestä.
Laura on todennut, että terveysalalla on entistä suurempi merkitys Suomen kilpailukyvylle ja työllisyydelle. Ala on myös muutoksessa sote-uudistuksen myötä. SciLabin edustamien yritysten osaamista ja asiantuntemusta voidaan hyödyntää huomattavasti nykyistä enemmän terveydenhuollon sisältöjä ja toimintatapoja uudistettaessa. No niin, ja sitten me voitaisiin katsoa seuraavaksi Emmi Karhiahon tubetusvideo. Päästään vähän vauhtiin tässä päivän teemassa. Tässä videossa mä pohdin sitä, että minkälainen mun mielestä on luotettava lääkäri ja mistä se luotettavuus syntyy potilaan ja lääkärin välille. Ensimmäinen asia on mun mielestä lääkärin empaattisuus ja sen potilaan huomioiminen. Mä otan nyt esimerkiksi mun unettomuuden. Se on ollut semmonen hyvin krooninen vaiva itselle, joka on itse asiassa varmaan teini-iästä saakka siis kyllä kulkenut mukana. Mulla ei siis aikaisemmin mitään kokemusta unilääkkeistä ja mulla on itse asiassa niihin aika suuret ennakkoluulot. Mä koen sen jotenkin todella äärimmäisenä keinona, mutta mä kuitenkin halusin nyt sitten viimein testata niitä. Ja mä tiedän, että niitä ei saisi käyttää siis lopun ikäänsä tietenkään, vaan pelkästään kuuriluontoisesti. Mä olin aika peloissani siitä, että nouseeko mulla kova toleranssi niihin unilääkkeisiin ja että pystynkö mä enää ikinä jatkossa nukkumaan ilman niitä. No, lääkärin reaktio oli tuhahdus ja vastasi, että ei niihin mikään toleranssi kasva ja hän on niitä vuosikausia ihmisille määrännyt. Eli mä koin tän ainakin niin, että hän ei ymmärtänyt mun huolta. Hän ei jotenkin osannut reagoida silleen inhimillisellä tavalla asiaan, joka ehkä saattoi olla hänelle itsestään selvää, mutta mulle ei todellakaan. Mä kerroin tämän mun vähän ikävän esimerkin, mutta mulla on myös toinen esimerkki, joka on todellakin siis aivan päinvastainen kokemus. Jossain määrin ehkä kiusallinen asia kertoa, mutta monelle naiselle hyvin tuttua, eli kierukan laittaminen. Mä tosiaan makasin siis siellä huoneessa jalat ojennettuna ja siis mä en ole ikinä kokenut niin hirveätä kipua. Mä siis menisin pyörtyä ja oksentaa siinä pöydällä. Mutta mikä teki siitä tilanteesta kuitenkin jollain tavalla siedettävämmän oli se, että sekä lääkäri että hoitaja siis ne niin kun kosketti mua tällä tavalla ja silitti mua kädestä. Ja sit kun mä yritin pidätellä mun kiroiluani siinä kivuissani, niin ne kummatkin oli vaan, että anna tulla vaan, että täällä saa kyllä huutaa ja kiroilla, että ne tietää miten hirveätä tää on. Et mä jotenkin koin sen todella niin kuin yhden kamalimmista kokemuksista myöskin samaan aikaan. Siitä on jäänyt semmonen mielikuva, että mä luotan heihin, he tietää mitä he tekee, he niin kuin reagoi siihen mun tuskaani. Ihan siis kiireen ja resurssipulankin keskellä pitäisi muistaa kohdata potilas, koska siitä syntyy luottamusta hoitohenkilökuntaan. Toinen asia, joka mun mielestä tekee lääkäristä luotettavan, on hoidon jatkuvuus. Mä palaan tähän mun unilääke-episodiini. Ensimmäisellä kerralla tosiaan lääkäri oli hyvin kylmäkiskonen. Tokalla kerralla kyllä se oli ihan kiinnostunut mun ongelmastani, mutta sieltä se resepti vaan tärähti eikä siinä sinänsä sen asian kanssa enempää edetty. Kolmannella kerralla, kun mä olin hakemassa tätä reseptiä, niin lääkäri itse asiassa kysyi, että mistäköhän se unettomuus mahtaisi johtua. Tämä kolmas lääkäri tosiaan sitten pyysi, että varataan 6 viikon päähän uudestaan aika. Ja hän lupasi ennen tätä konsultoida jotain vanhempaa kollegaansa, jolla ilmeisesti on enemmän sitten tietoa tästä. Mun mielestä luottamus koko sitä terveydenhoitojärjestelmää ja yksittäisiä lääkäreitä kohtaan syntyy tosi suurelta osin siitä, että vaivautetaan tosissaan ja että hoitoa niin kuin jatketaan eikä joudu jäämään yksin sen asian kanssa. Tässä videossa... Miltä toi kuulostaa teistä? Että onko lääkärit ajastaan jäljessä eri sukupolvien kohtaamisessa? Että
saadaanko viesti perille? Mä haluaisin aloittaa Marjo susta, että heitä vähän ensikommentteja, että mitä sulle tästä heräsi? Tämä oli mun mielestä todella hyvä tämä Emmin kertomus siitä omasta kokemuksesta, että miten se tavallaan se luottamus siihen hoitoon ja hoitavaan tahoon tulee esille. Ja kyllähän niin kuin lääkäreiden ihan se perustehtävä on hoitaa sitä potilasta, sitä ihmistä, kuunnella mikä hänellä on vaivana ja mistä ne asiat johtuu, miksi ne vastaanotolle tullaan. Mutta niin kuin tässä Emmikin niin kuin hienosti osasi sanoa, että se on valitettava tosiasia, että välillä sit siinä arkipäivässä niin on kiire, asiat on ehkä rutiineja lääkäreille tai ammattilaisille, ja sitähän se ei saisi olla, koska aina potilas se on hänelle henkilökohtainen asia ja se on ainutlaatuinen kokemus hänelle, niin silloin myös se hänen kanssa kohtaaminen pitäisi tapahtua hyvin henkilökohtaisella tasolla. Ja jos ajatellaan sitä, että mihin se koko hoito perustuu, niin sehän on se luottamussuhde potilaan ja sitten terveydenhuollon ammattilaisen, esimerkiksi vaikka lääkärin välillä. Et se on todella tärkeää niin kun muistaa se kohtaaminen ja niin kun potilas yksilönä ihmisenä siinä asiansa kanssa. No miten sä näkisit Lääkäriliiton puheenjohtajana, että miten me voitaisiin parantaa meidän kollegakunnassa sitä kohtaamisen taitoa? No se on myös hyvä kysymys ja varmasti sen eteen tehdään paljon töitä ja sehän on hyvin yksilökohtaista ja toki siinä pitää niin kuin pitää se huoli, että meillä pitää olla riittävästi aikaa, meidän pitää pystyä panostamaan, totta kai me tarvitaan ammattitaitoiset lääkärit, se on ihan niin kuin se perusasia, eli ammattitaito pitää olla kohdillaan, että me pystytään hoitamaan potilaita, mutta sitten toki se työskentelyympäristö, missä me työskennellään, toki asenteet, on ihan luonnollista sanoa, että kyllä pitää lääkäreillä kaikilla olla niin kuin oikeat asenteet siinä työssä, ja valmiudet kohdata potilaita. Et se on hyvin monitekijäinen summa mun mielestä ja tavallaan kokonaisuus siinäkin ratkaisee. Eli se perustyökalupakki pitäisi olla kunnossa. Miten sä näet, että miten se vaikuttaa, että tällä hetkellä, jos ajatellaan niin kun, lääkäreiden koulutusmäärien lisääntymistä, että vaikuttaako se jollain lailla sitten siihen niin kun valmiuteen kohdata potilas? Kyllä se vaikuttaa, että omasta kädestä kun on opiskellut, niin lääkärikoulutusmäärät on suurentunut, eli kurssikoot lääkäreiden siis että lääkäreitä koulutetaan niin kuin samalla resurssilla enemmän samalla kertaa, niin se tarkoittaa sitä, että ehkä se potilaan kohtaaminen ja kädentaidot ei pystytä niin kuin harjoittelemaan niin hyvin sitä potilaan kohtaamisen taitoa, että me panostetaan siihen oikeaan tavallaan lääketieteelliseen osaamiseen, keskitytään niihin, niin silloin usein sitten se jää sinne työelämän puolelle, että ruvetaan sitten harjoittelemaan niitä käytännön lääkärin taitoja sitten kun lähdetään töihin. Ja kyllähän tämä on semmoinen, että se pitäisi jo siellä koulutusvaiheessa pystyä paremmin ottaa huomioon, että meidän täytyy hallita se iso lääketieteellinen repertuaari, mutta myös sitten se potilaan kohtaaminen ja se empatia ja kaikki siihen niin kuin liittyvät asiat. Ja se ei ole aina helppoa varsinkaan aloittelevalle lääkärille. Iiro, sulta mä haluaisin kysyä, kun sä oot opiskellut lääkäriksi joitakin vuosia sitten, että miten se on sun mielestä ollut silloin esimerkiksi koulutuksessa huomioitu tämä potilaan kohtaaminen? Opetetaanko lääkäreitä nykypäivänä kohtaamaan? Onko potilaat potilaita vai onko potilaat asiakkaita? Kyllä mä oon itse asiassa 6 vuotta sitten valmistunut ja ainakin silloin siihen kyllä kiinnitettiin huomiota, että opetettiin kohtaamaan se potilas ja tällä lailla. Toki se on ehkä semmoinen asia, mihin voi niin kuin aina pitäisi panostaa vielä enemmän ja pitää sitä, niin kuin, että se muuttuisi ajassa se, miten me opetetaan lääkäreitä kohtaamaan ne potilaat, koska ne työkalut muuttuu. Niin kuin tässä nyt nähtiin edellisessä sessiossa, niin meillä on tosiaan nyt some ja Twitter ja kaikki nämä oikeastaan tullut niin kuin suuressa määrin sen jälkeen, kun mä oon valmistunut. Ja kyllä ne on niin kuin osa sitä työkalupakkia, mikä lääkärillä pitää olla. Ja näähän on semmoisia asioita, että ei todellakaan ole niin, että sä joko osaat tai et osaa kohdata potilaan, vaan se on sellainen asia, mihin voi todella panostaa oppimalla ja se tulee ajan kanssa monille, että se et ole niin kuin tuomittu surkeuteen, jos ei heti hallitse sitä. Et sen takia se on just tärkeää, että sitä pääsisi siellä perusopetuksen aikana myös harjoittelemaan. Kyllä, ja väistämätöntä toisaalta on se, että sitä kohtaamista oppii kohtaamalla. Joo. Joo, ehkä muutama kommentti tähän. Vähän edellisenkin, ketkä oli paikalla, niin tämä kohtaaminen, niin se olisi huomattavasti parempi, kun se sama lääkäri kohtaisi aina saman potilaan uudestaan, eikä niin, että aina uusi. Että tämä kai tämä meidän järjestelmä yksi niin keskeinen problematiikka, että aina se on vähän asiakkaan näkökulmasta vähän arpomista, että kuka siellä sitten on, kun sä meet lääkäriin ja aloitat siellä sitten tietojärjestelmästä tutkimaan sitä, että kyllä niin kuin tämän, tavallaan jos tuntee asiakkaan, sä tunnet niin se jalkapallojoukkueen, ne varmaan ne ihmiset ja ne voi soittaa sulle. Ja jos sä saat pitkäaikaisen hoitosuhteen ja
potilas ja lääkäri tuntee toisensa, niin ei tarvita niin paljon aikaa. Kun nythän tilkataan 15 minuutin aikoja, sehän on se kauppatavara, mitä tällä hetkellä niin kuin lääkärikäynnissä myydään. Ja oltiin tuossa Virossa käymässä ja katsottiin, niillähän on oma lääkärijärjestelmä, niin me kysyttiin montako kontaktia hän hoitaa niin per päivä. Niin se on 100. Tosin niistä on fyysisiä ehkä 15, 20, mutta sitten sähköpostilla ja muuta, mutta jos silloin pitkäaikaiset hoitosuhteet, tämä on mun mielestä sellainen, mistä niin kuin tässä valinnanvapaus ja muussa keskustelussa ei niin kuin puuttuu ollenkaan, että se tuottavuus tulee siitä, että sä tunnet asiakkaat. Nythän se on, en mä tiedä onko teillä semmoisia kokemuksia, mutta se on vähän aina arpapeliä, kun sä meet sinne, että kuka siellä sitten sattuu olemaan. Ja nämä esimerkit mun mielestä, mitä tässä käytiin edellisessäkin keskustelussa läpi, niin tukee sitä hommaa, että keskeinen ongelma on siinä. Silloin ei tarvita 15 minuuttia, joku asia menee 2 minuutissa, johonkin voi käyttää puoli tuntia, mutta nyt tämä 15 minuutin kauppatavara, joka tällä hetkellä tässä markkinassa on, niin ei varmaan ole oikein. Kyllä. Laura ja sitten Marjo. Joo, tuohon ei voi olla enempää samaa mieltä Antin kanssa. Tehtiin aiemmassa elämässäni kestävän terveydenhuollon hankkeessa selvitys pitkäaikaissairaille, diabeetikoille, Parkinsonin tautia sairastaville, Crohn- ja Colitis-liiton kanssa selvitys siitä, että mitä pitkäaikaissairaat toivovat. Ja olihan siellä niin kuin yli 80% potilaista toivoi nimenomaan pitkäaikaista asiantuntevaa hoitosuhdetta lääkärin kanssa. Ja tätä toivottiin enemmänkin kuin ihan lähipalveluita, että ihmiset olivat jopa valmiita matkustamaan pidemmälle tavoittaakseen sellaisen lääkärin, joka osaa sen, tavallaan sen potilaan kohtaamisen, mutta myös sen hoidon siihen nimenomaiseen sairauteen liittyen. Joo, mä oon tästä hoidon jatkuvuudesta, varsinkin kun yleislääkärinä työskentelee, niin itselläkin on potilaita, joita on hoitanut yli 10 vuotta, niin kyllähän se on ihan erilaista se kohtaaminen silloin, kun tunnetaan toisemme jo varsin hyvin ja sitä sairaushistoriaa pidemmältä, että sitten pääsee heti asiaan eikä tarvitse niinku lähteä kelaamaan sitä. Ja kyllä taas voi sanoa Lääkäriliiton puolesta, että kyllä me kaikissa näissä uudistuksissa on yritetty tuoda sitä esille, että pitäisi saada kannusteita tähän hoidon jatkuvuuteen, koska se on juuri sitä, mitä meidän potilaatkin haluaa. Ne ei halua sitä, että siellä on aina uusi lääkäri ottamassa vastaan ja miettimässä niitä asioita, koska sillä todella saadaan sitten niitä kustannussäästöjä ja hyötyjä niin kuin jatkossa, kun se hoitosuhde on pysyvä. Silloin vältytään turhilta tutkimuksilta ja tavallaan niin kuin se luottamus, mistä tänään on, niin se pääsee ihan niin kuin sanotaan eri mittakaavoihin ja silloin se niin kuin koituu kaikkien hyödyksi. Joo, lääketeollisuuden niin kuin näkökulmasta esimerkkiä katso, niin valitettavan monen kertaa ajatus on se, että ikään kuin lääkärin nopea ratkaisu suoriutuu niistä on antaa resepti käteen ja sitten pois. Ja kyllä tämä on samaa mieltä tästä niin kuin hoidon jatkuvuudesta, että lääkehoito on niin kuin esimerkiksi niin oleellinen osa sitä koko terveydenhoitoa, osa niitä potilaiden hoitoa ja siinä oleellisen osan kuuluu seuranta. Eli niin kuin pitäisi olla niin aikaa katsoa, että jos joku lääke toimii tai ei toimi, kuunnella niitä muuten, antaa sitä tietoa siinä tilanteessa ja jakaa niitä, kun paraskaan hoito ei toimi, ellei se kontakti siinä ja jos ei siitä nyt parhaita hyötyjä saada. Iiro, ole hyvä. Joo, että sehän on ihan itse asiassa todistettu tutkimuksillakin, että hyvä lääkäri tai potilaslääkärisuhde, niin se lisää sen hoidon tehoa. Erityisesti kipulääkkeistä on jopa tämmöisiä tuloksia, että jopa puolella lisää kipulääkkeen tehoa ja samansuuntaisia tuloksia muun muassa masennuslääkkeistä. Ja oikeastaan ehkä on muistakin tutkimuksista tälle, että ei ole itse asiassa mitään niin yksinkertaista vaivaa, että sitä voisi hoitaa sillä lailla 15 tai 5 minuutin pätkäajalla ulos ja sisään. Tässä lean-maailmassa aina niin kun ajatellaan tätä autotehtaan arkea, niin terveydenhoito on se kuitenkin tässä tapauksessa niin ei ihan suoraan ole tälleen käännettävissä, että pitää muistaa, että hoidetaan ihmisiä. Anne, ole hyvä. Varsinkin noiden potilasjärjestöjen näkökulmasta, kun kuuntelee tätä keskustelua, niin kyllähän siinä käsitellään nimenomaan niitä keskeisimpiä asioita, mistä nyt ylipäätänsä on kyse. Ja mielenkiintoista on nyt sitten se, että itse asiassa tässä yleisessä keskustelussa tämä potilaan ja asiakkaan ja ihmisen asema on sitä, nostetaan vähän kliseisestikin sinne keskiöön. Ja jopa hallitusohjelmatasolla on semmoinen sana kuin palvelukokemus. Ja tietysti se, että sitten kun potilasjärjestöt katsoo tätä asiaa siitä näkökulmasta, että aina kun vahvistetaan ihmisten osallisuutta siihen omaan hoitoonsa, niin se on aina vie sitä asiaa nykyaikaisesti niin kuin yhteiskehittämisen kautta eteenpäin. Et kyllä mä sanoisin, että sotessa osallisuus on se uusi musta.
Joo. Mä vielä, kun ollaan Porissa, niin tässä pitäisi ehkä vähän keventää, miehille se on vähän helpompaa, mutta kuinka moni kampaajaa vaihtaa silleen, että se menee niin kuin joka kerta kampaamaan omesta nainen sisään ja sillä on eri kampaaja, niin onnistuuko semmoinen, että sitä varmaan harkitaan aika paljon, mutta terveydenhuollossa niin se on tosiaan vähän arpapeliä, kuka siellä on, että rupeaa käsittelemään sinua. No kysytäänpä tässä yleisöltä välissä, että kuinka moni teistä haluaisi, että teitä hoitaisi aina sama lääkäri? Siis kaikki. Melkein helpompi olisi kysyä, että kuka ei. Joo, eli se nähdään tosi tärkeäksi, että hyvin yhdensuuntaisia ajatuksia. No mikä se lääkärin rooli sitten on, että kun diagnostiikka siirtyy keinoälyn varaan, niin valmistellaanko meitä tähän? Et kun me puhutaan siitä kohtaamisesta, no mitä sitten jos tulee se robotti, jonka kohtaa, niin kuinka sitten meille käy? Mari oli ensin ja sitten Antti. Nyt päästään. Katsotaan tässä nyt, miten meidän näkemykset eroaa. Mutta mun mielestä tuossa edellisessä sessiossa hyvin puhuttiin, jos ketkä oli kuuntelemassa, että keinoäly ja digitalisaatio, kaikki nämä uudet tavallaan teknologian tuomat mahdollisuudet, niin ne on iso mahdollisuus. Meidän ei missään nimessä pidä niitä pelätä. Me niin kuin lääkärinä en ole yhtään huolissani, että minua tulee teknologia korvaamaan, koska me tullaan tarvitsemaan erilaisia toiminnan muotoja. Ja toisaalta on tullut se, että meidän palvelutarve lisääntyy, se tiedon määrä on niin valtava, että siis niin kuin ihan tulee ahdistus aina nousee tänne, kun miettii, että mitä kaikkea uutta koko ajan tapahtuu, pitäisi osata, niin se teknologia meidän pitää saada hyödynnettyä. Ja toisaalta se, että meidän pitää itse olla niin kuin miettimässä, mihin suuntaan sitä viedään. Mitä me pystytään niin kuin antamaan enemmän sitten vaikka teknologian hoidettavaksi yksinkertaisia kyselyitä tai hoidon seurantaa, automaatiota. Et siinä me ollaan tosi tärkeässä paikassa, että sekä ammattilaiset, että potilaat, potilasjärjestöt, kaikki ollaan niin kuin laitevalmistajat yhdessä miettimässä, että miten ne käytetään kaikkien hyödyksi. Ja se ei onnistu yksin, mutta ei näitä pidä uusia teknologioita pelätä, vaan ne pitää oikeasti ottaa aktiiviseen käyttöön. Niin, tosiasiahan kuitenkin on se, että eihän se näinkään voi jatkua, että maailma muuttuu ja teknologia kehittyy. Jos me ajatellaan vaikka väestön ikärakennetta, niin väestö vanhenee, niin muutos on välttämätön. Ja jos mä saan ihan nopeasti vielä sanoa sitä, niin mä en ollenkaan usko, että kaikki terveydenhuollon ammattilaiset on siihen valmiita, ei ole kaikki potilaatkaan, mutta sen takia sitä pitää tuodakin pikkuhiljaa ja sitten näyttää ne hyödyt, niin silloin ihmiset enemmän pystyy ottaa niitä käyttöön. Ja toisaalta pitää tämmöiset niin kuin perinteisetkin vaihtoehdot niin kuin mahdollisina niille, ketkä ei vaikka pysty niitä hyödyntämään. Antti, ole hyvä. Joo, tämä teknologian tulo ei ole niin kuin vaihtoehto. Että siinä mä oon käyttänyt tällaista esimerkkiä, että laboratorio, joka on niin kuin keskeinen menetelmä, että kun me mennään ja sitten me läheteistä otetaan jotain näytteitä, sille tulee käymään samalla tavalla kuin kävi valokuvausbisnekselle. Eli sehän oli vähän samanlainen juttu, että me otettiin kuvat, se oli niukka resurssi, 36 kuvaa, sitten me vietiin ne sinne ja otettiin pari päivää ja tuli tulokset. Kunnes koko bisnes häipyi, kun digitaalisuus ja tuli kännykkäkamerat, niin esimerkiksi laboratoriolle tulee käymään ihan samalla tavalla. Sä otat kotona automaattisesti, en tiedä ihan millä tavalla vielä, mutta meitä tullaan, jos me haluamme, niin verinäytteet, virtsanäytteet, kaikki ne analysoidaan reaaliajassa koko ajan, jos me halutaan ne 5 vuoden päästä. Ei tarvitse mennä enää mihinkään labraan. Sitten on kysymys, että miten se data siirretään ja miten sitä käytetään, mutta että se ei ole niin kuin, se on niin kuin turha sanoa, että tuleeko vai eikö tule. Se tulee ja se voi tulla niin kuin yllättävän lujaakin. Niin se hävisi kamerabisnes ja Kodak ja Aqua filmi tuotanto loppu ja koko business kaatuu. Et vastaavia muutoksia tullaan näkemään. Joo. Vastaan, niin saat seuraa. Ja Laura sitten. Ja. Niin, itse asiassa koko tämä teknologian kehitys tässä, niin se hautautuu siellä se peruskysymys, että kysehän oikeastaan on vain tiedon liikkuvuudesta, liikuteltavuudesta ja saatavuudesta. Ja sitten se kumminkin tavallaan se käyttöliittymä, joka meille tavallisena kansalaisena aukeaa, niin se on sitten robotiikkaa. Ja ne on kumminkin 2 ihan eri asiaa. Että kyllä se näin on, että semmoinen näkymätön teknologia tulee olemaan se, mikä on tämä tulevaisuuden kehityksen tie. Tämä on tällä tavalla terveysteknologian yrityksiä edustavan järjestön toiminnanjohtajalle ihan siis super kiinnostava aihe. Meidän yritykset tekee tällä hetkellä jo ihan niin kuin huikeita juttuja, joista niin kuin tavallaan niin kuin on vaikea olla innostumatta ihan valtavasti. Mutta jos ajatellaan tätä niin kuin keinoälyä, niin kuin parhaimmillaan se tukee lääkärin ja hoitohenkilökunnan työtä. Meillä on tällä hetkellä jo esimerkiksi rintasyövän seurantaan sellainen sovellus olemassa,
että se tavallaan niin kuin ikään kuin algoritmi laskee sieltä tiettyjä oireita, jotka potilas on laittanut sinne järjestelmään. Sitten se laskee se järjestelmä, että onko nämä niin hälyttäviä, että tämä niin kuin automaattisesti se järjestelmä laittaa sen potilaan kutsulistalle ja hoitohenkilökunta osaa soittaa, että tuu käymään, että katsotaan, että sulla on kaikki ihan hyvin. Ja tämän tyyppiset asiat, että se keinoäly on joskus viisaampi kuin ihminen on. Ja silloin se, jos sitä käytetään oikein, niin kuin tuossa Marjo sanoi, niin me pystytään sillä ikään kuin saamaan ihan uskomattoman hienoja asioita aikaan. Juuri näin, että jos ajattelee sillä lailla, että pelätäänkö me esimerkiksi nuoret lääkärit, että me jäädään työttömäksi kaikki tämän takia, niin ei todellakaan pelätä, että kyllä me odotetaan oikeastaan kuin kuuta nousevaa, sitä voitaisiin hoitaa potilaita paremmin sen teknologian avulla. Ja jos se antaa meille vielä ennen kaikkea enemmän aikaa kohdata se potilas ja oikeasti niin kuin olla sen potilaan kanssa läsnä, niin se on enemmän kuin tervetullutta, koska sen takia useimmat meistä kyllä on tällä alalla ja sitten se jotenkin hämärtyy sinne niiden tiukkojen poliklinikkalistojen ja muiden alle se päällimmäinen niin kuin motivaattori. Että jos se auttaa sen niin kuin saavuttamisessa, niin tervetuloa vaan, että ihan mikä robotti käy mulle vaan. Kyllä. No voiko siihen sitten luottaa siihen järjestelmään? Siis mihin järjestelmään? Niin, siihen, että jos tuli digitaalinen järjestelmä ja se keinoäly onkin se, että jos ajatellaan sitä, että on ollut niin, että lääkäri tulkitsee sitä konetta, mutta lääkäri toimiikin siinä rinnalla avustavana, tekee päätöksiä sen laitteen tuoman informaation, teknologian tuoman informaation pohjautuen, niin voiko sellaiseen luottaa? No, kyllä mä katsoisin, että kyllä meidän täytyy saada nämä järjestelmät sillä tavalla kehitettyä, että siihen voi luottaa. Ja jos ajatellaan, mikä on nyt tämänhetkinen tilanne, että me luotetaan niin kuin enemmän ihmisiin ja lääkäreihin ja toisaalta siihen, miten tulkitaan sitä tietoa. En halua mitenkään vähätellä lääkäreitä, yleensä ammattitaitoa, mutta aina on inhimilliset erehdykset mahdollisia. Joku tieto jää huomaamatta, niin kyllä mä näen, että se tulee parantamaan. Mutta siinähän se sitten on se, että ei me voida kokonaan heittäytyä taas minkään järjestelmän varaa. Eli me tarvitaan sinne ne backupit ja sitten tämmöinen laadunvarmennussysteemi ja siihen se inhimillinen ihminen siihen väliin varmasti. Mutta mikään järjestelmä ei varmasti ole aukoton, semmoisten on niin turha tuudittautua, mutta kyllä mä uskon, että sillä taas saadaan parempaa tulosta ja niin laajempaa, mitä ehkä meillä nyt tällä hetkellä on. Anne, ole hyvä. Näin ihan mielikuvatasolla, että miten tähän suhtautuu, että onko se luotettava vai ei. Kun asiasta ei mitään tunne, niin voin nyt sanoa, että ehkä siihen suhtaudun samalla tavalla kuin navigaattoriin, niin autossa kuin merellä. Mutta eikö se ole vähän sama kuin lääkäri? Jos et sä tunne lääkäriin, niin sit sun pitää kuitenkin lunastaa se luottamus. Tämä on tämä vanha esimerkki siitä, että kun nuori lääkäri on päivystämässä, niin siitä on vaikea luottaa, mutta sitten kun hän onkin, niin kun sama lääkäri on vaikka eri paikassa töissä ja toimii erikoissairaanhoidossa asiantuntijana, niin sitten se yhtäkkiä saakin sen luottamuksen, että eikö se ole vähän niinkin sitten, että... Mutta ehkä tuossa nyt puhuttiin enemmänkin siitä, että luotetaanko siihen teknologiaan ja sen toimivuuteen. Ja siinä se suhtautuminen, mun mielestäni nyt puhun ihan tosiaan mielikuvatasolla, en minkään tieteen varassa, niin on se, että ihan samalla tavalla kuin se navigaattori voi mennä ihan oikeasti pieleen, että kyllä sitä täytyy ihmisen ohjata. Kyllä, joo. No mä sanoisin, että kyse on siitä, että meidän pitää luottaa toisiimme. Ja tämä on ollut vähän sellainen niin kuin asia, että mä sanoisin, että lääkäri ei ole välttämättä paras keksimään sitä keinoälyratkaisua, mutta joku niin kuin, IT-henkilö saattaa olla siinä parempi. Ja silloin on kyse siitä, että me luodaan niitä kohtaamisen paikkoja ja osataan miettiä yhdessä se paras asia, että miten tämä homma rakennetaan. Ja tämä on ollut minusta vähän sellainen, että me välillä, niin kun ollaan puhuttu siiloista, niin tuntuu, että meidän pitäisi kaikkien osata niin kuin kaikkea. Ja tämä, että oikeastaan niin kun, ei mennä soteen sen enemmän, mutta mun mielestä tämä soten niin kun murros avaa meille hirveän paljon myös niitä uusia yhdessä tekemisen paikkoja. Ja silloin me voidaan, niin kun me luotetaan toisiimme, niin me voidaan luoda sellaisia järjestelmiä, joihin potilas ja ihminen voi luottaa. No, tässäkin varmaan ei ole, niin kuin teknologia ja ohjelmat ei ole yksistään ratkaisu, sinne tarvitsee luottaa, mutta se fundamentaali ongelmahan tulee siitä, että sitä tietoa tulee niin paljon jatkossa, että niin kuin ihmistä voidaan tällä hetkellä, musta voidaan ottaa teran verran tavaraa, joka on tosi paljon dataa.
niin se, että pystyykö ihmismieli analysoimaan sitä, se tarvii apureita siihen analysointiin, koska ei ihmismieli pysty käsittelemään enää sitä valtavaa datamäärää, joka siellä on. Ja sitten yksi toinen, tässä on aika mielenkiintoinen mun mielestä se homma, että toinen semmoinen iso trendihän tulee olemaan se, että me tulemme käsittelemään tulevia riskejä. Nythän yleensä riski on lauennut, kun me tänä päivänä ollaan terveydenhuollossa. Niin tämähän tulee muuttamaan tätä koko hommaa, kun meitä pystytään analysoimaan etukäteen, niin me tiedetään, että minkälaista perimää, minkälaista riskiä mä kannan mukana, ja voidaan jo etukäteen ruveta miettimään, että mitä tässä tehdään. Ja tämä on niin kuin fundamentti ero. Nythän koko lääketiede ja muu on perustunut keskimääräisyyteen. Keskimäärin ihmisten nämä hommat toimii näin, ja nyt sitten kun mennään henkilökohtaiseen, niin tämä peli muuttuu siitäkin osin aika dramaattisesti. Ja on se päivän selvää, että se ei tule menemään sillä lailla, että yhtenä päivänä niin kuin lääkärit pakkaa terkkarissa kamat laatikkoon ja seuraavana päivänä siellä on koneet tilalla, että kyllähän siinä ollaan pitkään rinnalla ja kaikki tämmöiset teknologiset ratkaisut, kyllä ne pitää tutkia, että ne on turvallisia ja että se enimmäkseen tarjoaa sen oikean ratkaisun. Ja jos se on epävarma, niin se näkyy myös siitä asiasta. Ja näissä ratkaisuissa, esimerkiksi jos mietitään vaikka etähoitoa, vaikka masennuksen etähoitoa ja tällaista, niin siinäkin pitää osoittaa se, että tavallaan että se ei ole kehnompaa se terapia, vaikka mitä saa jonkun videoyhteyden välityksellä, kun siitä puuttuu se ihmisen välinen vuorovaikutus. Että ennen kuin tehdään mitään niin kuin sote-uudistuksessa vaikka päätöstä, että kaikki Kainuussa hoidetaan niin kuin etänä nämä psykoterapiat, niin tämmöiset asiat pitää olla selviä, tutkittuna. Niin kyllähän se niin kuin potilaan kannalta on niin kuin oleellisin asia, että sitten kun on kaikki tämä digi ja teknologia ja tekoäly käytössä ja kaikki se data, niin mitä se tarkoittaa mun hoidolle? Eli tehdäänkö siitä, jos ei joku toimi, kuunteleeko mua? Musta se on se oleellinen asia, mitä meidän pitää saada niin kuin toimimaan. Ja niin kuin sanoin, just niin kuin tämä, että ei me voida lopettaa nopeasti jotain ja päättää, että okei, nyt nämä hoidetaan kaikki diginä. Vaan kyllä se niin kuin pitää miettiä, että miksi näitä tarvitaan. Että en mä usko koskaan siihen, että terveyskeskukset tyhjenee lääkäreistä. Kyllä me tarvitaan lääkäreitä. Tai miten keinoäly voi olla empaattisessa etukenossa? Marjo. Joo, te on varmaan se, että lähinnä tuohon vielä edelliseen, että miten nämä systeemit rakennetaan ja tehdään, niin mä näkisin kyllä, että meillä on Suomessa todella hyvä mahdollisuus siihen, että me saadaan näitä, sanotaan, uusia teknologioita hyödynnettyä käyttöön. Siihen tarvitaan todella sitä yhteistä työtä, suunnittelua, pohdintaa, ja me ei kyllä taas täällä Suomessakaan pystytä niitä kaikkia yksin tekemään, että me tarvitaan siihen apuja. Mutta ja siinä on juuri tämä, että ne pitää tutkia, niitä pitää koko ajan seurata ja niin kuin ottaa se huomioon, että onko niistä hyötyä potilaalle, onko niistä hyötyä ammattilaisille ja koko kansantaloudelle, terveydelle ja vaikuttavuuden kannalta, että saadaanko me niillä parempaa hoitoa. Mutta mä niin kuin näen, että kun meillä Suomessa on oikeasti todella hyvä luottamus, kuitenkin, vaikka täällä tulee aina erilaisia kokemuksia muuhun, niin sekä kansalaisilla järjestelmään, toisaalta ammattilaisiin, niin kuin koko yhteiskunnassa, jos ajatellaan, että miten me nyt on jo ihan maailman huippumaita digitalisaatiosta, miten meillä on potilastiedon arkistot, vaikka ne ei toimi nekään täydellisesti, sähköiset reseptit, niin meillä terveydenhuollon ammattilaisilla oli silloin, kun ne otettiin käyttöön, että iso pelko, että ihmiset kieltää, että ne ei halua, että niitä tietoja näytetään tai muuta, tai että mitä toiset ammattilaiset sanoo, kun ne näkee toisten ammattilaisten tietoja, niin kyllä niistä vaan hyötyä on ollut. Siis sillä tavalla, että ei kansalaiset niitä ole kieltänyt, ja se on jo parantanut hoidon niin kuin laatua jo se, että me nähdään tietoja paremmin. Et musta meillä on hirmu hyvä pohja ottaa näitä uusia käyttöön, koska se yleinen luottamus meillä on hyvä. Kyllä. Siirrytään sitten seuraavaan vaiheeseen, eli katsotaan seuraavaksi kollegan, eli lääkäri Maria Rajeckin video. Moi! Mä oon Maria Rajecki, helsinkiläinen naistentauteihin ja synnytyksiin erikoistuva lääkäri. Mulla on tyypin 1 diabetes. On tärkeää, että mä tiedän, mitä mun verensokeri kulloinkin on ja miten mä pystyn säätelemään sitä. Nykyiset insuliinipumput on hienostuneita ja sopii vaativiin tilanteisiin. Ne mahdollistaa hiuksen hienot insuliinimäärien muutokset. Verensokereiden mittaamiseen ehdottomasti paras laite on langaton sokerisensori. Se mahdollistaa verensokereiden mittaamisen vaikka kesken leikkauksen ilman, että ihoa täytyy puhkoa tai steriilejä leikkausvaatteita vaihtaa sitä sokerin mittausta varten. Sensorin hyvä puoli on myös se, että se ei vain näytä verensokeritasoa, vaan kertoo, mihin suuntaan sokerit on muuttumassa ja millä vauhdilla. Kiireisinä päivinä se on tosi hyvä apu.
Kun mä päivystän, eteen tulee myös nopeita hätätilanteita, joissa nopea omien sokereiden tarkastaminen on välttämättömyys. Osassa insuliinipumpuista onkin tämmöinen pumppuun linkitetty sensori, joka mahdollistaa sen pumpun automaattisen pysähtymisen, kun sokerit laskee liian nopeasti tai liian alas. Iso mutta tulee kuitenkin siitä, että suomalaiset on maan sisällä ja naapurimaihin verrattuna epätasa-arvoisessa asemassa tämän teknologian saatavuuden suhteen. Hyvilläkään perusteilla kunnilta ei saa sensoreita eikä välttämättä insuliinipumppuakaan. Ei, vaikka se parantaa hoitotasapainoa selvästi ja säästää myöhemmin yhteiskunnan kustannuksia, kun tyypit ei ajaudu dialyysiin tai jalkateräamputaatioon. Mä en edes saa näitä loistosensoreita Suomesta, vaan mun kaveri tilaa ne Itävallasta omien kavereidensa avulla. Monet diabeetikot metsästääkin näitä kukin omilla kikoillaan ympäri Eurooppaa. Ja silleen on totta kai hyvässä asemassa, että mulla on taloudellista liikkumatilaa ostaa näitä itse. Monilla diabeetikoillahan ei ole. Ja nämä laitteet kehittyy koko ajan. Samaan teknologian perustuva keinohoima, eli lähes automaattinen pumppu- ja mittajärjestelmä, tuli tänä keväänä Jenkeistä ulos. Mä en malta odottaa, että se tulee Suomeen, vaikka sitä voi olla kyllä tosi vaikea saada seuraaviin vuosiin. Tämä koko homma voi nyt kuulostaa laitemainokselta, mutta sitä se ei todellakaan ole. Mun viesti on se, että tällaisen teknologian avulla mä voin tehdä vastuullista ja vaativaa lääkärin työtä ja olla samalla yhteiskunnan tuottava jäsen. Enkä mä ole todellakaan ainoa. Miltä tämä kuulostaa? No, tämähän kuulostaa tietenkin, kun tekee tällä puolella. Aiemmin tein potilaiden kanssa, pitkäaikaissairaiden kanssa töitä, ja se, että on olemassa ratkaisuja, jotka helpottaa ihmisten elämää nimenomaan tällä tavalla. Ja välillä tuntuu, että innovatiiviset lääkkeet tai terveysteknologia on asioita, mitkä nähdään vain hirveänä kustannuksena. Kun pitäisi ajatella sitä, että ne on oikeasti asioita, millä me parannetaan niin kuin ihmisten työ- ja toimintakykyä, niin kuin Maria tuossa sanoi, tai ylipäänsä sitä niin kuin myös vaikuttavuutta yhteiskunnallisesta näkökulmasta. Ja sen takia meillä on tosi paljon tekemistä siinä, että aika usein mä ehkä nyt sanon sellaisen asian, että kun terveydenhuollossa ollaan säästetty, niin ollaan säästetty nimenomaan niistä niin kuin, tavallaan lääkärin työvälineistä. Ja mä oon joskus ajatellut, että millä sitten lääkäri hoitaa, jos lääkkeitä tai terveysteknologian laitteita ei ole. Että onko sitten niinku voodooita, kananluita ja noitarumpuja, että tavallaan ne pitäisi nähdä sellaisina hoidon välineinä, joilla lääkäri tekee sitä työtä potilaan kanssa. Ja potilas saa sen niin kuin omaehtoisen elämän takaisin. No onko tämä meidän palvelujärjestelmä sitten liian jäykkä tällaiseen uuteen teknologiaan? Tosta lähdetään Antista. No tässä päästään pikkuhiljaa taas soteen perustekysymyksiin. Siis tässä on kysymys siitä, että kun rahat on eri paikoissa, niin tämä on kulujen säästämisbisnes tällä hetkellä, tämä lähtökohta. Niin joka kunta leikkaa kuluja perusterveydenhuollossa, josta nämä tulisi periaatteessa, tai erikoissairaanhoidossa on eri maksaja, ja sen ei kannata tehdä tämmöistä investointia, koska se ei koskaan saa sitä tuottoa itselleen. Ja nyt kun tulee maakuntauudistus, sikäli kun se nyt tulee tässä näin maaliin, niin siinähän idea on, että kaikki rahat on yhdessä paikassa, jolloin sen kannattaa sen maakunnan järjestäjänä miettiä se, että mun kannattaa ostaa noille mun asiakkaille, kelle mä järjestän palveluita tämmöinen, koska sitten 4, 5, 6 vuoden päästä mä säästän. Mutta nyt tässä nykyjärjestelmässä se, kuka maksaa, ei koskaan saa sitä hyötyä. Ja tämähän on yksi tämän niin kuin sote-järjestämisen ja kaikkien rahojen yhteen paikkaan laittamisen idea. Mutta arveleeko sä, että näin niin kuin, lyhyt kysymys vielä tuohon, että arveleeko sä, että tuo sote-uudistus niin tekisi siitä pitkänäköisempää ihan de facto? Totta kai se tekee sen takia, koska silloin ne maakunnan järjestäjällä on ne rahat kaikki yhdessä paikassa. Ja sehän yrittää miettiä, että miten sillä rahasummalla niin kuin pystytään sille populaatiolle, jos siellä maakunnassa on tekemään. Ja jos se pystyy tekemään ennaltaehkäiseviä ja muita juttuja, niin se hyötyy myös tulevaisuudessa siitä. Nythän se on sillä lailla, että se maksaja ei hyödy siitä. Ja sen takia, että tässä puhutaan aina kustannusten leikkaamisesta, ei yhtään investointiajattelusta. Tämä on mun mielestä hyvin tärkeä näkökulma ymmärtää, että silloin kun rahat on yhdessä paikassa. Mä vaan ihan lyhyen kommentin, me tehtiin Sitrassa niin esimerkiksi lonkkaleikkauspotilaista niin tämmöinen analyysi, se kestää 150-180 päivää se
kun lähdetään perusterveydenhuollosta ja lonkkavaihettuja episodi, niin 32 kertaa sen prosessin aikana keskimäärin vaihtuu maksaja, vaikka niitä ei ole kuin 3 tai 4. Mutta se ei ole kelleenkään niin näpeissä. Niin kukaan ei näe sitä hommaa. Niin tämä on niin yksi keskeinen syy, ja sen takia tämä yksi järjestäjä, vahva järjestäjä toivon mukaan, rahat yhdessä paikassa, niin silloin se mahdollistaa tällaisten uusien asioiden tuominen, koska se hyöty saapuu. Ja sitten tietysti tuossa on toinen puoli, että tuo järjestelmä, nyt on ensimmäiset markkinoilla kohta, niitä on 10-20 ja se hinta tulee droppaamaan. Teija. Niin, kysyit ensin tästä innovaatioista ja oikeastaan näistä uusista teknologioista ja lääkkeistä, mitä herätti toi filminpätkä, niin kyllä se valitettava tosiasia on, että sen tyyppistä asiaa on, että eri puolella Suomea niin saatavuus on erilaista potilaille tällä hetkellä. Ja se, mikä tässä on oleellista, että nyt kun tämä sote tulee, ja kuten Antti Kivelä mainitsi, että kun ne rahat menee samaan, että ei katsota pelkästään sitä rahaa, vaan katsotaan, miten ne vaikuttaa. Miten ne vaikuttaa, ne hoidot potilaiden elämään, elämänlaatuun, pysyykö potilas työkuntoisena ja niin edelleen. Ja siinä se oleellinen asia on myös se, että meillä on olemassa ja innovaatioita käytetään. Meidän pitää olla innovaatiomyönteistä niin, että se tasa-arvoisuus ympäri Suomen ei tarvitse sitä, että meillä on vaikka tosi tiukat lääkelistat. Ja tämä on ihan riittävän hyvä kaikille. Lääketieteen vääjäämätön kehitys menee yksilölliseen lääketieteeseen. Ja yhä enemmän me ollaan tänään kuultu monta kertaa biopankeista. Me ollaan kuultu siitä, että mitä genomia käytetään hyödyksi siinä, että saadaan yhä yksilöllisempiä lääkehoitoja. Ja me tiedetään, että jos lääkehoito on yksilöllistä, haitat vähenee ja se vaikuttavuus saadaan paljon ja se lääke toimii. Sen lääkkeen hyödyt saadaan esiin. Meidän tulee turvata se, että tällaisessa sote-muutoksen yhteydessä ja kun nämä rahat menee yhteen paikkaan, niin siellä on myös se halu ottaa uudet innovaatiot käyttöön. Ja sitten se toinen näkökulma vielä. Mä oon sitä mieltä, ja varmaan moni tässä paneelissa, että myöskin, että siis jokaisella potilaalla on oikeus olla tutkimuspotilas. Lääketeollisuus, lääketeknologiateollisuus, me ollaan hyvin innovaatiomyönteisiä ja tehdään paljon tutkimusta. Ja ne tulee turvata tässä sote-muutoksen rakenteissa niin, että jos on menemässä joku tutkimus ja potilas niin haluaa, niin hän voi paikkakunnasta siitä huolimatta, missä asuu, niin osallistua tutkimuksiin ja saada sitä kautta ihan niin kuin tulevaisuuden hoitoa. Anne ja Marjo. Mä palaan siihen alkuperäiseen kysymykseen, kun kysyt, että taipuuko tämä nykyinen järjestelmä hyödyntämään tämän tyyppistä kehitystä, mistä tuossa nähtiin. Ja kyllä se tosiasia on kyllä se, että kyllä sote ja tämän tyyppinen kehitys on vielä eri kukkarukuissa tällä hetkellä. Mutta oikeastaan nyt kyse ei olekaan sotesta, vaan kyse on tämän maailman ja toimintaympäristön muuttumisesta ja siitä, että mitä sote voi parhaimmillaan tehdä, niin on edesauttaa sen tyyppistä monitoimijoisuutta, murrosta siihen suuntaan, että näitä uusia rajapintoja eri osaamisalueiden välille syntyy, joka mahdollistaa tämän uudet innovaatiot. Ja se on juuri tähän, mihin Laura viittasi siinä, että ehkä siellä täytyisikin olla vahvemmin mukana IT, lääkärin rajapintaa, mutta joka tapauksessa erilaista osaamista yhdistäviä juttuja. Ja sitten kyse nyt ehkä on sen soten kannalta enemmänkin siitä, että osaako sote hyödyntää sitä, että maailmassa tapahtuu tämän tyyppistä kehitystä, eikä niin päin, että sote viitoittaisi tätä tietä. No kerro yksi esimerkki, konkreettinen esimerkki poliittisille päättäjille, että miten sitä voitaisiin huolehtia, että sitä pystyttäisiin hyödyntämään. No mä luulen, että nyt tämä pyrkimys siihen suuntaan, että tehdään tämmöisiä monitoimiaisuusmalleja. Siinä jo ihan luonnostaan tuodaan. Jos nyt puhutaan ihan pelkästään vaikka palvelujen tuottamisesta ja niistä järjestelmämuutoksista, niin siellähän kumminkin aukeaa. Jos puhutaan jostakin palvelusetelin kehittämisestä, niin ei se pelkkä palveluseteli sinänsä ole se ratkaisu. Siihen tarvitaan tekninen järjestelmä muun muassa taakse. Ja esimerkiksi palvelusetelijärjestelmän kehittäminen on mun mielestä yksi oiva esimerkki siinä, jossa tarvitaan hyvin laaja-alaista ja monipuolista osaamista. Ja ne vaan on kohdattava nämä eri toimijat. Marjo. Joo, mä palaan vielä ehkä hiukan siihen, että se on todella juuri näin kuin esimerkiksi Antti tuossa alussa sanoi siitä, kuka maksaa jonkin esimerkiksi laitteen tai lääkkeen, ja silloin mietitään siitä saatava hyöty, ja itse jos lääkärin ajattelee sitä, että miten hurjaa vauhtia koko ajan lääketiedeteknologia kehittyy,
niin mä näen niin tärkeänä sen, että ammattilaiset on siinä mukana. Me tehdään teollisuuden kanssa yhteistyötä, meidän täytyy tehdä potilaiden kanssa yhteistyötä ja koko järjestelmän kanssa se, että me pystytään miettimään se hyöty, että mikä jostain uudesta teknologiasta on, että me otetaan se esimerkiksi tarpeeksi aikaisin käyttöön. Eli nythän on paljon sellaista, että meillä on hurjan hyvää teknologiaa, mutta koska se on kallista, niin sitä käytetään vasta viime hetkessä, tai sitten kun se ehkä jopa saattaa olla hiukan ohi, että se olisi ollut hyödyllisempää aikaisemmin. Eli pitäisi miettiä sitä, että vaikka se kertainvestointi siinä alussa onkin kalliimpi, niin sitten taas se, että kun se työtoimintakyky paranee ja sitten ne niin kuin muut hoidon kustannukset vähenee, niin se on äärettömän tärkeää. Ja tämä näkyy esimerkiksi ihan päivittäin niin kuin vaikka omalla lääkärin vastaanotolla sillä, että kun mietitään vaikka mitä lääkettä potilaalle määrätään, niin meillä on semmoiset korvausjärjestelmät ja muut, mitkä ei ole enää tätä nykypäivää, että me joudutaan aloittaa vaikka vähän vanhemmilla, vaikkakin ihan hyvillä lääkkeillä, mutta sitten että siinä on niin kuin monta porrasta, että me voidaan ehkä sitten siirtyä siihen vähän tehokkaampaan, uudempaan, mikä lääkkeenä on kalliimpi, mutta sitten se saattaa vähentää jotain muita kustannuksia. Sitten tämä taas on tehtävä sillä tavalla, että eihän me aina voida lähteä heti, tulee uusi teknologia, että me otetaan kaikki uudestaan käyttöön, vaan totta kai ne pitää tutkia, ne pitää katsoa, että ne on vaikuttavia hyviä, mutta siihen meidän järjestelmä on valitettavan jäykkä ja tähän me tarvitaan mun mielestä muutosta. Iiro. Joo, erittäin hyviä pointteja tässä näin, mutta jotenkin tässä ehkä se näkökulma, että nämä on hirveän hyviä nämä insuliinipumput ja näin, mutta että meillä on Suomessa 50 000 tyypin 1 diabeetikkoa ja meillä ei ole varmasti mahdollisuutta niin kuin heti kaikille antaa tämmöistä niin kuin insuliinipumppua, koska se on sen verran kallista hoitoa. Mutta on niitä diabeetikoita, joille se ehdottomasti kuuluu siihen hoitoon, jotka siitä hyötyy ja joiden nimenomaan elämänlaatu paranee tämän hoidon ansiosta, koska ne pystyy elämään omaa elämäänsä aivan eri tavalla verrattuna vanhoihin pistoskyniin ja näin. Niin kuin nyt Marjan video tuossa osoitti. Mikä mua huolestuttaa ehkä tässä on se, että kun niitä maakuntia tulee niin monta tässä sote-uudistuksessa, että onko kaikissa niissä sellaista terveystaloudellista kokonaisarviokykyä, että pystytään laskemaan jotain insuliinipumppujen hyötyjä ja haittoja ja päättämään oikein sen potilaan kannalta, että keiden pitää se saada. Et se on musta huolestuttavaa, että kyllä siinä tarvitaan Suomen kokoisessa maassa valtakunnallista ohjausta siinä asiassa, että ei voi olettaa, että ihan joka niemen notkossa Saarelmassa on ihmisiä, jotka pystyy näitä asioita miettimään. Antti ja sitten Teija ja Laura. Mä palaisin vielä tuohon sen verran, että kun se maakunnan järjestäjä, otetaan nyt esimerkiksi vaikka Pirkanmaa, niin sinne tilille tulee nyt siis 1.1.2020 noin kuvannollisesti 2,9 miljardia euroa rahaa. Ja sitten siellä rupeaa se maakunnan järjestäjä miettimään, että miten se käyttää sen rahaa. Niin nyt äärimmäisen tärkeää on, että se ostaa vaikuttavuutta eikä rupea ostaa temppuja. Jos se ostaa 1000 lonkkaleikkausta, niin ihan varmaan tulee 1000 lonkkaleikkausta, mutta jos ostaa liikkuvuutta tai samaan tässä lääkehoidosta, ei sen pidä mennä sen järjestäjän niin kuin puuttumaan siihen tuotantoon. Se ilmoittaa, että me ostetaan tälle asiakasryhmälle tämmöistä palvelua, siellä on valinnanvapautta, siellä saattaa olla asiakasseteleitä ja muita, mutta ja sinne silloin jää innovaatiolle tilaa ja kehittymiselle tilaa ja uusille palveluille. Jos me yritetään tämä vanha järjestelmä viedä sellaisena ja maksaa se, niin ei rahat riitä mihinkään. Eli tämä on mun mielestä niin kuin se koko tämän sote-uudistuksen, ja se liittyy tähän keskusteluun, koska sitä vaikuttavuutta, tämä maailma muuttuu, niin sitä ei pysty hallitsemaan, vaan pitää ostaa vaikuttavuutta. Teija. Joo, tästä on hirveän helppo jatkaa. Vaikuttavuudesta olisin halunnut sanoa, eli vaikuttavuus on sitä, että mikä on sen hoidon hyöty käytännössä potilaille, mitä sillä on merkitys just elämänlaatuun ja toimintakykyyn. Niin tärkeää on, että nyt lähdetään, kun saatiin vähän lisää aikaakin, niin nyt lähdetään niin kuin miettimään näitä vaikuttavuuden mittareita, että mitä niillä investoinneilla saadaan, eikä anneta sen rakenteen tässä niin kuin sit määrätä. Ja sen takia esimerkiksi lääketeollisuus ry, joka on taho, joka edustaa tutkivaa lääketeollisuutta, niin me ollaan tulossa ja lähdetään mielellään mukaan keskusteluun siihen, että mikä esimerkiksi lääkkeiden, miten tulee uusien innovatiivisten lääkkeiden vaikuttavuutta mitata osana sitä hoitoketjua. Kuten sanoin, se ei ole yksi irrallinen, vaan se pitää katsoa se kokonaisuuden kannalta. Ja tämä on niinku se oleellinen asia, että ollaan kiinnostuttu sen järjestelmän luomisesta, niinku, että mikä se outcome, mitä sieltä tulee ja mikä se meidän terveyshyöty on. Koska siis mun oma tausta, että mä olen terveystaloustieteilijä ja aina välistä tuntuu, kun terveystaloustiedeaiheita käsitellään, että ihan kuin terveydenhuollon tehtävä olisi säästää. Eiköhän se kuitenkin ole tuottaa terveyttä ja hyvinvointia. Joo. Mä en malta olla kertomatta semmoista esimerkkiä, jonka kuulin, että lapsi,
jolla on kallis käsiproteesi, niin sitten on säästetty siinä, että hänelle ei ole annettukaan sitä silikonisuojaa tähän proteesiin. Ja sitten tämä niin kun, hankintatoimisto oli sanonut, että se lapsi voi ottaa sen käsiproteesin pois, kun se leikkii. No miten se leikkii, jos hänellä ei ole kättä? Ja miten hän oppii käyttämään niin kun, tavallaan sitä kättä siinä kohtaa, kun hänestä pitäisi sen käden avulla tulla toimintakykyinen. Ja tämä on minusta semmoinen, että niitä säästöjä pitäisi tehdä, niin kun, niitä ei pidä tehdä niin kun vääristä paikoista. Et juuri niin kuin joku tässä sanoi, että työ- ja toimintakyky kärki edellä, että se on sitä vaikuttavuutta. No sitten toinen asia tuossa, mä en malta olla myöskään sanomatta, kun Pippa kysyit, että mitä poliitikkojen pitäisi tehdä, että niin kun homma ja vaikka kansainväliset investoinnit tai lääketutkimukset tai muut, niitä saataisiin lisää. Niin mä sanoisin, että ihan ensimmäinen juttu, mikä me nyt tarvittaisiin, kun tätä sote on tässä 15 vuotta rakennettu, että tulisi nyt joku sote. Että jos infra on koko ajan murroksessa, on tosi vaikea tuoda joku kliininen, pitkäkestoinen vaikka laitetutkimus tai lääketutkimus Suomeen, kun ei tiedetä, että missä me ollaan. Tämä on ehkä semmoinen poliittinen viesti, että tehkää nyt joku sote. Miten Lääkäriliitto ja Marjo vastaa siihen? No mä oon ihan samaa mieltä. Eli tavallaan kyllähän tämä varmaan tämmöinen murros, missä me ollaan oltu ja epävarmuustila, niin se ei ole niin kuin edesauttanut sitä, että me pystyttäisiin ihan täysipainoisesti kehittämään varmaan kaikkia, no varmasti hoitoketjuja ja muita yritetään kehittää, mutta kun siellä on se pieni epävarmuus, että mitä sitten tuleman pitää ja ehkä uusien teknologioiden hyödyntäminen, että kenelle se kuuluu sitten, että nehän ei pitäisi olla hoidon esteet, mutta kyllä se varmaan osittain näin on. Mun oma viesti päättäjille on myös se, että mitä taas Lääkäriliiton puolesta ja itse perusterveydenhuollon lääkärinä näen, niin mitä tässäkin on sanottu, että mitä kaikkea teknologia tulee auttamaan. Niin kyllä se yksi on se, että mistä me on ihan väärin säästetty vuosia, on ennaltaehkäisy. Eli panostamalla niin kuin perustason palveluihin, niihin semmoisiin niin kuin tukeviin, auttaviin, esimerkiksi lasten kohdalla, mä itse työskentelen terveyskeskuksessa ja teen siis neuvolavastaanottoa, niin se, että jos todetaan, meillä on hienot systeemit, että 4-vuotiaana, jos todetaan jotain tämmöistä niin kuin esimerkiksi toimintaterapian tarpeita, niin meillä on hyvin selvät kriteerit, miten ne lähetetään, mutta tilanne on se, että ne lapset joutuu vuoden odottaa, että ne pääsee sinne ensimmäiselle toimintaterapiakäynnille, niin se on niin kuin ihan pähkähullua, että me panostetaan siihen, että me yritetään saada löytää niitä oikeita lapsia sieltä, mutta sitten joutuu odottamaan sitä interventiota, mikä sitten taas niinku säästäisi siinä niinku tulevaisuudessa ja auttaa, että he on niinku esimerkiksi valmiimpia kouluun ja muualle menemään, että tämä kohdistuu niin lapsiin, se kohdistuu niin kansansairauksiin kuin sitten vanhuksiin. Ne on semmoiset pointit, missä meidän pitää oikeasti päättää, että sieltä syntyy myös niitä kustannussäästöjä, pärjäämistä, terveyshyötyä, kaikkea vaikuttavuutta ja sitten ihmisten elämänlaatu paranee, kun näihin pystyttäisiin kiinnittämään huomioon. Mä haluaisin oikeastaan teiltä kaikilta kysyä sellaisen kysymyksen, että mikä on teidän mielestä tärkeintä eri toimijoilla tässä uudessa järjestelmässä? Teidän näkökulmasta, niin mikä on tärkeintä tässä uudessa järjestelmässä? Tarkoitatko sote-järjestelmästä? Uudessa järjestelmässä, kyllä. Joo. No, jos mä saan aloittaa, niin mulle on itselle hirveän tärkeää se, että kun me toimitaan esimerkiksi niin kuin moniammatillisissa tiimeissä ja vaikka niin kuin potilaan hoidossa, niin sellaiset työnjakoasiat, että meillä on valtavasti eri alojen asiantuntijoita, meillä on ne teknologiaosaajat, meillä on tutkijat, meillä on teollisuuden puolella, mitä kehitetään, että jokainen saisi oikeasti tehdä sitä, mihin meidät on koulutettu. Eli pystyttäisiin luomaan semmoinen järjestelmä, että minä pystyn lääkärinä antamaan sen ammattitaidon mun potilaille, hoidettaville ja toisaalta sitten sille mun työyhteisölle, miten mä pystyn heitä tukemaan, että mun aika ei menisi semmoiseen niin kuin toissijaisiin asioihin ja sen tietokoneen hoitamiseen tai papereiden pyörittelyyn. Ja mulla on loistavia työkavereita, hoitajia, mulla on psykologia, fysioterapeuttia, että me kaikki saataisiin keskittyä siihen, mikä me parhaiten osataan. Toi kuulostaa aika kustannustehokkaaltakin. Antti. Joo, muutama toive. Niin, ensinnäkin, kun nyt tuli aikaa vuosi, niin kyllä mä niin kuin toivoisin, että poliittista rohkeutta olisi tehdä tästä, niin kuin, kaikki muuthan on nyt koko lailla paikallaan, paitsi valinnanvapaus, ja sitä menee uudestaan valmisteluun, niin olisi tämmöinen kunnollinen roadmap siitä, että mitä tehdään työterveydenhuollolle ja mitä tehdään esimerkiksi ylioppilainen terveydenhuoltosäätiölle. Ei ole mitään niin kuin järkeä siinä, että me tehdään kokonaisuudistus ja ummistetaan silmämme siltä, että järjestelmässä on tämmöisiä erillissaarekkeita. Mä en ymmärrä sitä, että mitenkä niin lähdetään siitä, että niin yliopisto-opiskelija on niin paljon arvokkaampi, että hänelle yhteiskunta takaa gynekologia ja hammashoidon
kuin toisen asteen opiskelija. Että kyllä niin kuin, ei voi jättää tänne semmoisia saarekkeita sitten niin kuin poliittisella päätöksenteolla. Mä ymmärrän, että ei voi heti ensimmäisessä vaiheessa niin kuin lähteä ajamaan, mutta kyllä nyt niin kuin pitäisi olla roadmappi siihen, tehdä tämmöinen tiekartta, että miten tämä homma niin kuin ajetaan siihen lopulliseen maaliin. Että nythän tänne jätetään, meillä on 1,7 miljoonaa ihmistä työterveydessä, 200 000 300 000 ylioppilaiden terveydenhuoltosäätiössä, miljoonalla on vakuutukset, tosin ne on tietysti osittain päällekkäisin, mutta kyllä niin kuin pitäisi tosiasiat tunnustaa ja lähteä tekemään tätä suunnitelmaa. Et muuten kun markkinat perustuu odotuksiin, niin jos ei ole mitään odotuksia, niin sitten kaikki yrittää toimia ja tehdä erilaiset. Jos järjestelmästä puhutaan, niin mä kyllä niin kuin kovasti toivoisin, että nämä asiat olisivat nyt tässä seuraavassa, kun meillä on vähän lisää aikaa, niin myös käytäisiin, eikä me pistettäisi niin kuin päätä pensaaseen. Anne. Kyllä mä kanssa olen samaa mieltä, että nyt ehdottomasti täytyy pyrkiä siihen, että tehdään jonkunlainen sote. Ja se, mitä minä odotan tällä hetkellä, että keskitytään nyt niiden ratkaisujen hakemiseen, koska tätä sotea ei voiteta juoksuhaudoista. Nyt ei auta peräytyä, vaan nyt täytyy katsoa, että mitkä on ne mahdollisuudet, keskittyä niihin mahdollisuuksiin. Totta kai täytyy ne uhat ja riskit koettaa koko ajan tunnistaa ja polkea ne miinat sieltä alta pois. Mutta esimerkiksi nyt kun perustuslakivaliokunta antoi lausuntonsa, niin sote ei millään tavalla siihen törmännyt. Ensinnäkin sehän ei ollut mikään seinä, se oli enemmänkin seula, josta tietty osa sotesta meni nyt eteenpäin. Ja nyt täytyy ottaa ne eväät käyttöön ja nyt viedä määrätietoisesti tämä asia sitten ihan siihen lopulliseen, että saadaan jonkunnäköinen sote. Iiro ja sitten Laura ja Teija lopuksi. Totta kai, jos mietitään, mitä siltä uudelta sote-järjestelmältä toivoo, niin kyllähän se ennen kaikkea sitä toivoo, että olisi niin kuin aikaa ja järkevät resurssit kohdata ja hoitaa se potilas siellä järjestelmä sinänsä, mutta se potilas on siinä kaiken keskiössä. Ja ehkä niin kuin näin nuoren lääkärin näkökulmasta vielä painottaisin sitä, että kun meidän järjestelmähän kouluttaa meitä lääkäreitä erikoislääkäriksi, ja tiedetään se, että erikoislääkäri itse asiassa on niin kuin avainasemassa tässä koko järjestelmässä siinä, että hän päättää viime kädessä, mitä tutkimuksia ja hoitoa potilas saa ja mikä on järkevää. Niin tietysti se, että kuinka laadukkaasti me koulutetaan ne erikoislääkärit, niin sillä on ihan mieletön vaikutus siihen, miten tämä järjestelmä toimii. Ja sitä ei ollut näissä lakiluonnoksissa ollenkaan aluksi, mutta että nyt se sinne ehkä saadaan, mutta tämä on minusta tosi tärkeä se. Laura. Tuohon kysymykseen siitä, että mitä toivoo eniten tältä niin kuin järjestelmältä, niin mä ehkä sanoisin niin, että me luotaisiin sellainen sote, että se ei olisi niin kuin, että me ei ajateltaisi sitä, että me luodaan nyt niin kuin sote seuraavaksi 30 vuodeksi, tämä on tämmöinen muuttumaton staattinen malli ja tämä toimii näin. Vaan että me luotaisiin sellainen malli, joka elää siinä ajassa, että se sallii sen keinoälyn tulemisen tai se sallii yksilöidyt lääkehoidot tai se sallii sen, että terveysteknologia, tiedättekö te, että Saksassa tehdään jo semmoisia robottikäsiä, että ihmiset, kun on amputoitu käsi, niin se pystytään implementoimaan tuonne hermostoon. Ja että tämän tapaisia niin kuin malleja, että se sote on joustava. Ja myös siten, ja toinen asia, ja tämä voi olla vähän utopiaa, mutta mä toivoisin, että me ei laitettaisi, että kun me aina piirretään semmoinen, tiedättekö te malli, että terveyskeskus ja aluesairaala ja yliopistosairaala, ja sitten joku muistaa, että no pannaan se potilas tuohon keskelle. Niin mä ajattelisin sen niin, että me laitetaan se, piirretäänkin semmoinen malli, että siinä on potilas, ihminen, se voi olla minä, sitten siellä on toi Marja Parkkila-Harju tai Iiro, mun lääkäri, sitten siellä on toi lääketeollisuus. Että me ajateltaisikin se niin, että potilas on osa sitä niin kuin aktiivista hoitoa, koska se vahvistaa sen, että niin kuin Iiro jossain vaiheessa sanoi, että silloin kun se luottamussuhde on, niin myös se potilas silloin luottaa ja sitoutuu siihen hoitoonsa. Että enhän minä ole mikään objekti, vaan minä olen ihan oman niin kuin, terveyteni subjekti, potilaanakin. Niin, kyllä mä toivon, että uusi järjestelmä on sellainen, että siinä pystytään tekemään yhteistyötä. Niin kuin tässä on tullut, että pystytään hakemaan eri toimijoiden taholta niitä ratkaisuja tähän niin kuin järjestelmään ja kokeilemaan niitä, että mitkä niin kuin hyödyttäisi meidän terveydenhuoltojärjestelmää ja tätä koko meidän niin kuin tuotantokoneistoa, mikä tähän on tehty. Miten se potilas saadaan siihen mukaan, mitä yksityiset toimijat voi tuoda, mitä lainsäätäjät tuo, mikä niin kuin terveydenhuollon ammattilaiset. Mä niin peräänkuulun, mä uskon, että tällaiseen vahvaan yhteistyöhön ja siihen, että meillä on kaikilla erilaista tieto-osaamista ja mun mielestä niillä ei ole mitään niin kuin korvamerkkejä, että musta se kaikki kannattaisi ottaa se kapasiteetti käyttöön, että mitä meillä on olemassa. Kuunnellaan, mitä meidän
eilen ministeriksi nimitty perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikko tästä on lausunut? Mä oon tapaamassa pian Annika Saarikkoa, joka on kansanedustaja ja tuleva perhe- ja peruspalveluministeri. Mä sain ihan pienen hetken hänen kiireisestä aikataulustaan tälleen hallituskriisin keskellä. Me jutellaan totta kai sotesta, mutta mua myöskin kiinnostaa, että minkälainen Annikan mielestä on luotettava lääkäri ja mistä luottamus koko järjestelmää kohtaan syntyy. Kun sä itse menet lääkärin vastaanotolle, niin minkälainen sun mielestä on luotettava lääkäri? Semmoinen, joka katsoo mua silmiin ja kysyy, että kuinka mä voin auttaa. Mun mielestä paras kohtaaminen lääkärin kanssa on sellainen, jossa mä koen, että mä tuun kuulluksi, mutta myöskin sellainen tilanne, jossa ammattilainen uskaltaa ottaa roolinsa. Ja kyllä se edellyttää sitä, että siinä vastaanottotyössä on aika ja mahdollisuus kohdata se ihminen, jota siinä on tarkoitus palvella ja jonka asioita edistää parempaan suuntaan. No entä sitten laajemmin, mistä sun mielestä syntyy luottamus koko sitä terveydenhuoltojärjestelmää kohtaan? Kyllä mä sanoisin, että se kytkeytyy siihen, että se on koko tämä hyvinvointivaltioajattelun pohja. Siihen, että rahapussin paksuus ei ole määritellyt sitä, että saa hoitoa, kun sitä kiireesti tai ei niin kiireesti tarvitsee. On koko tämä meidän ajattelun lähtökohta. Se perustuu sellaiseen luottamukseen, että sitten kun mulla asiat ei mene hyvin tai mä tarvitsen apua, kun mä oon vanha, hauras tai sairas, niin musta pidetään huolta. Ja ei pidä olla sinisilmäinen, että kyllähän tälle kaikelle on rapautumisen merkkejä olemassa. Meillä on valtava joukko suomalaisia, jotka ovat ottaneet yksityisen terveysvakuutuksen itselleen tai lapselleen. Meillä on työterveyshuolto, jonka rooli muuttaa työntekijöiden asemaa suhteessa työelämän ulkopuolella oleviin. Ja meillä on tekijöitä alueiden välillä, jotka on merkittäviä eroja vaikkapa lääkärin pääsyn suhteen. Ja nämä kaikki on tietysti omiaan arvioitavaksi myös tietynlaisiksi heijasteiksi siitä, miten järjestelmään luotetaan. Mitkä sun mielestä on ne kaikkein tärkeimmät tavoitteet sote-uudistuksessa? Ensinnäkin se, että me hahmotettaisiin jokainen kansalainen ja palveluita tarvitseva ihminen kokonaisuutena. Toinen tärkeä tavoite on se, että me murrettaisiin raja-aita myös perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välillä. Kolmanneksi mun mielestä ei kannata yhtään kiistää, etteikö tämän kaiken uudistuksen tavoitteena on myös yhteisten varojen säästäminen. Tässä yksi keskeinen tekijä on se, että niitä palveluiden järjestäjiä on nykyistä vähemmän. Kunnat ei enää vastaa siitä, vaan 18 maakuntaa ottaa asiassa vastuun. Ne toiveet, mitä suomalaiset esittää siitä, että miksi mua pompotellaan, miksi tietojärjestelmät ei niillä lääkäreillä ja hoitajilla toimi, tai miksi lääkärijonot on niin pitkiä, tai miksi jollain nämä jutut menee helpommin kuin mulla jossain päin Suomea. Ne on niitä koko tämän jutun ydinpalautteita, jonka takia tätä uudistusta on haluttu lähteä tekemään. No sitten tähän paljon puhuttuun valinnanvapauteen liittyen, niin miten jatkossa, kun näitä terveyspalveluita tarjoavia firmoja on joka korttelissa, niin mistä mä voin olla varma, että mikä niistä on hyvä ja luotettava paikka? Kaikkein tärkeintä on se, että samat vastuut koskee sekä yksityistä että julkista palveluntuottajaa, siis kaikkia niitä, jotka palveluja päätyvät tarjoamaan. Sille asetetaan kriteerit, mitä pitää täyttää, eli kuka tahansa ei voi olla palveluntuottaja. Näitä seurataan, näitä valvotaan, ja mä uskon, että valinnanvapauden myötä se laadun merkitys, joka on sitten monelle se iso kokemus siitä, miten mua kohdeltiin, miten mua palveltiin, sainko avun, sainko sen oikeaan aikaan. Voiko semmoinen tilanne olla mahdollinen, että nämä firmat käyttäisikin rahat potilaiden houkutteluun siihen laatuun keskittymisen sijasta? On tietenkin paljon sellaisia asioita tässä valinnanvapauden avautuessa, joita ihan kaikkia välttämättä pystytään ennakoimaan. Meillä on joitain esimerkkejä maailmalta. Meillä on pienessä mittakaavassa nyt kokeiluja ja pilotteja tulee valinnanvapauden piiristä, mutta tietysti on paljon asioita, joista me ei vielä osata sanoa varmaksi. Se on kuitenkin selvää, että kaikki ne tuottajat, jotka haluaa tarjota palveluitaan sote-keskukseksi, eli siksi ensimmäiseksi oveksi, mikä siellä terveydenhuollossa avataan, niin näiden kaikkien eettistä vastuullisuutta pitää arvioida ja seurata.
Mutta kuka se valvova taho on? Kuinka sitä valvontaa tehdään? Sosiaali- ja terveydenhuollon valvonta on kuulunut tähänkin asti niin viranomaisille, kuten Valviralle ja aluehallintovirastoille. Tämä koko valvontajärjestelmä mietitään nyt tässä samassa yhteydessä uusiksi, mutta jatkossakin meillä on lakiin perustuvat oikeudet saada palveluita. Meillä jokaisella suomalaisella. Se ei riipu siitä, kuka ne palvelut tuottaa, yksityinen vai julkinen. Samat lait ja velvollisuudet on oikeutettuja kaikille suomalaisille palveluiden käyttäjille ja samat vastuut koskee kaikkia niitä, jotka palveluita tuottaa. Minkälaisia ajatuksia teille heräsi? Marjo. Joo, siis ei voi mistään olla eri mieltä Annika Saarikon kanssa, että kyllä ministeri tietää, mistä puhuu, ja kyllä on hirveän tärkeää, että jos ajatellaan sitä valinnanvapautta ja että tulee uusia toimijoita, niin mikä sitä luottamusta myös lisää, on se, että meillä on läpinäkyvää tietoa, mitä eri paikoissa tehdään, minkälaista hoitoa missäkin paikassa saa, jotta sitten tavallaan potilaat oikeasti pystyy aidosti valitsemaan, että ne pystyy katsomaan, että onko tuolla parempaa hoitoa vai niin kuin, että millä perusteella valintoja tekee. Ja kyllä mä niin näen yksi se, että kun itse olen julkisella puolella työskennellyt terveyskeskuslääkärinä, vaikka mekin on kovasti oikeasti vuosien aikana panostettu siihen, että me yritetään koko ajan kehittää niitä niin kuin tavallaan hoitoja ja potilaskokemusta, niin sit siinä on vaan valitettava tosiasia se, että se aina ne resurssit on sitten erilaiset kuin vaikka jossain toisella paikkakunnalla, ja niitä en yhtään voi, en voi puolustella, että se meidän toiminta on edelleen hyvin tämmöistä organisaatiolähtöistä, ja totta kai se pitäisi saada enemmän potilaslähtöisemmäksi niin paljon kuin vaan pystytään. Ja siinä mä uskon, että nämä uudet teknologiat myös tulee auttamaan. Ja sitten se vielä, että kyllähän me ollaan terveydenhuollon ammattilaiset palveluammatissa. Eli siinä on se, että siinä on monenlaisia haasteita muuttaa myös sitä meidän ajattelutapaa. Toisaalta myös sillä tavalla, että me pystytään perustelemaan sitä, miksi me tuotetaan tai annetaan jotain tietynlaista hoitoa, miksi me ei saa kaikenlaista hoitoa, että me tehdään sitä laadukasta ja lääketieteeseen perustuvaa hoitoa. Mä olen sitä mieltä, että meillä tulevaisuudessa kyllä riittää tekemistä, mutta toisaalta mä uskon, että meillä on siihen myös mahdollisuudet. Kunhan saadaan sote-maaliin. Nämä on paljon myös sellaisia asioita, että mun mielestä sitä sotea ei pelkästään voi odottaa. Että nämä on semmoisia, mitä me koko ajan voidaan kehittää, ja kyllä kehitetäänkin. Ja toisaalta sitten se, että vaikka Suomen terveydenhuolto on kansainvälisesti tutkittuna laadukasta. Ja sitten toisaalta se, että vaikka mitä aina lukee lehtien palstoilla, tuntuu, että ollaan kauhean tyytymättömiä. Ja totta kai tulee tietynlaisia purkauksia aina. Asiat ei mene mitenkään oikein ja ammattilaisilla ei ole aina kaikki, niin kuin sanotaan, päivät yhtä hyviä kuin toiset. Ja se on tosi valitettavaa. Mutta sitten esimerkiksi kun meillä tehdään terveyskeskuksessa tämmöisiä asiakastyytyväisyyskyselyitä, niin ne on musta usein hämmentävän hyviä. Et yleensä sitten kun ihmiset pääsee hoitoon, että se on usein se saatavuus ja se kokemus, että niin kun ensin tulee se kokemus, että joutuu perustelemaan, miksi minun pitää päästä hoitoon. Mutta sitten kun ihmiset pääsee, niin pääsääntöisesti ihmiset on tyytyväisiä. Ja jos ajatellaan nyt vaikka, mä itse toimin siellä Helsingin terveyskeskuksessa, siellä on aikalaisia eroja kaupungin sisällä, kun on iso kaupunki, paljon eri terveyskeskuksia, niin aika vähän ihmiset loppujen lopuksi on vaihtanut, vaikka se mahdollisuus siellä jo on. Laura, Iiro ja Antti. Joo. Mä näen tämän, Annika on loistotyyppi ja hänestä tuli erinomainen ministeri. Mä ehkä näen, mä nostan tuosta sen asian esille, että nyt kun me puhutaan valinnanvapaudesta, niin se tuntuu, että se jostain syystä ihmisiä kauheasti pelottaa, mutta samalla tavallahan me itse pystytään valitsemaan pankki, mihin me laitetaan kaikki meidän rahat, me pystytään valitsemaan asuntolaina tai me pystytään valitsemaan vaikka tästä puuvillasta joku ravintola, mihin me mennään syömään. Ja tämä on minusta sellainen asia, mitä sietää miettiä. Koska sitten taas se, että terveyspalveluissa ihan samalla tavalla kuin vaikka ravintolapalveluissa, niin meillä on valvova viranomainen, joka katsoo, että toimiiko se homma. Ja se, että kyllä mä luottaisin tässä kohtaa ihmisten kykyyn ja haluun valita itselleen sopiva lääkäri tai sopiva hoitopaikka. Ja sitten jos siellä tulee valituksia, niin sitten valvovalla viranomaisella pitää vaan olla mahdollisuudet tavallaan puuttua siihen toimintaan ajoissa. Et ihan samalla tavalla tämä minusta toimii. Ja tästähän on esimerkiksi Ruotsissa, jossa toteutettiin Tukholman alueella
aika laaja valinnanvapaus. Niin siellä esimerkiksi, jos joku palveluntuottaja toimii vastoin näitä niin kuin annettuja ohjeita, niin sinne laitetaan, siellä on hirveän kovat sanktiot, että siellä laitetaan aika nopeasti lappuluukulle. Minusta ihan samalla tavalla se pitäisi meilläkin mennä, että siitä niin kuin tavallaan sääntö Suomi joskus toimii meidän niin kuin kaikkien etuna. Ja me tiedetään hirveän hyvin se täällä niin kuin terveysteknologiapuolella, meitä valvotaan tosi paljon, laitteita niin kuin katsotaan niin kuin Euroopan tasolta, kansallisella tasolla ja myös omavalvonta on kovaa. Lääkepuolella on ihan sama. Niin musta se on tämä on niin kuin ihan semmoinen, että kyllä me voidaan luottaa siihen, että meidän palveluntarjoajatkin on hyviä. Että se vaan pitää rakentaa niin se malli. Jiro. Mä ehkä nostaisin niin kuin 2 tärkeintä asiaa, jotka niin kuin siinä järjestelmässä, tai nyt kun mietitään sitä järjestelmää, ja ne on se laatu, eli miten sitä laatua mitataan, ja sitten tietojärjestelmät. Ja se laadun mittaaminen on sellainen asia, mitä pitäisi niin kuin pohtia tässä nyt samanaikaisesti, kun mennään eteenpäin tämän vähän korjatun sote-mallin kanssa. Eli mitä ne on ne mittarit? Että onko ne esimerkiksi vaikka jonkun terveyskeskuksen alueella se, että mikä on keskimääräinen verenpaine tai painoindeksi tai verensokeriarvot. Nämä niin kuin tuntuu helpoilta, mutta ne ei usein ole niin yksiselitteisiä, kun näitä mietitään, että mitä ne sitten mittaa. Ja että jos se tavallaan laatu määrittää sen paljonko saa rahoitusta, niin pitää olla selvää, että miten se laatu määritellään. Että totta kai meillä on nytkin valvonta, mikä niin kuin poimii sieltä nämä suoranaiset virheet, että jos tulee niin kuin graaveja mokia, mutta että sitten se vielä, että saadaan niin kuin tehtyä erinomaisesti, niin sen tiedon saaminen voi olla paljon hankalampaa. Ja siinä tulee ne potilastietojärjestelmät sitten niin kuin tärkeäseen rooliin, koska niiden pitäisi välittää se tieto sinne, joka sitä rahaa jakaa. Ja tällä hetkellä se ei ole niin, että meillä on valtakunnallisia tietojärjestelmiä, jotka ei palvele tällä hetkellä tarkoitustaan ollenkaan. Se on kyllä suuri tragedia. Tähän pitäisi kiireen vilkkaan saada ratkaisu. Antti. Joo, musta tuntuu, että tämä nyt vähän mystifioidaan vähän liikaa, että kauhean määrä mittareita ja muuta. Tuolla Ylä-Savossa on mennessä kokeilu, me ollaan oltu näissä valinnanvapauskokeiluissa vähän mukana, ja siellä Kiuruvedellä, jossa on 8500 asukasta, siellä on tällä hetkellä 3 palveluntarjoajaa, 2500 ihmistä on vaihtanut. Se kapitaatiokorvaus per kuukausi on 21,90, jonka se tuottaja saa, ja sillä homma on hoidettava. Ei siellä niin hirvittävää määrää vielä ole mittareita ja muita, mutta homma vaan pelaa. Että musta tuntuu, että ehkä tämä kokeilujen kautta eteenpäin mennä olisi tässä ja siellä on ihmisiä, jotka on vaihtanut jo useamman kerran, että kun ei homma pelitä, niin sitten mennään naapuriin, niin se on aika kova paine, koska silloin lähtee se rahaakin, että se on niin kuin vähän eri juttuja, ja musta tuntuu, että se on vähän tämmöistä ylimystifiointia, ja kaikki pitäisi rakentaa valmiiksi, ja kaikki pitäisi aina odottaa jotain uutta systeemiä, ja meiltä puuttuu tämä mittari, meiltä puuttuu tuo mittari, ja se on vaan kumma juttu, että jos se niinku, että eihän tässä nyt niin hirvittävän vaikeasta asiasta loppupelissä on kuitenkaan perusterveydenhuollon ja tämmöisen sote-keskuksen pyörittämisessä loppupelissä, että siellä on 3 lääkäriä ja 2 hoitajaa, ja ne on nyt saanut 2000 asiakasta sinne just eilen illalla kuultiin ja tänä aamuna, että mun mielestä kannattaisi, niin just tuon ministerin puheeseen, niin kannattaisi nyt niin mennä kokeiluun ja laajentaa ja katsoa, että ei tämä nyt loppupelissä ihan niin vaikeaa kuitenkaan ole. Anne. Ai miten mukava, että Antti otti tuon Kiuruveden esille, kun mä oon syntynyt Kiuruvedelle ja entinen Kiuruveden perusturvajohtaja, niin mä oikein ylpeänä kuuntelin niiden tolokun ihmisten selitystä siitä, että ihan oikeasti juuri näin. Mä en tiennyt sitä. Juuri näin, eli että järkikäteen siinäkin tekemisessä. Että ehkä meidän pitäisi olla nimenomaan rohkeampia sen tekemisen kanssa, ei niinkään sen analysoinnin kanssa, vaan ihan oikeasti. Että kyllähän tätä kokeilukulttuuria nyt aika paljon on nostettukin esiin, mutta se on tosiaan ilo ollut kuunnella sitä kehitystyöllä ja se, että miten ennen kaikkea se tehdään. Siellä on niin kuin teot, sanat ja asenteet on niin kuin positiivisia ja se on aika hyvä muutosmannekiinin ominaisuudet, jos nämä asiat on kunnossa. Mutta mun juttu ei ollut se, vaan että mitä tuosta ministerin puheesta jäi mieleen, niin kyllähän siinä nyt kumminkin on aika hyvin jo kiteytetty se, että mitä koko tässä koko järjestelmän uudistamisessa on, mistä on kyse. Siinä on 2 ajuria. Toisella puolella on, että järjestelmän vaikuttavuutta pitää parantaa, toisella puolella on, että rahat on saatava riittämään. Ja miten sitä vaikuttavuutta parannetaan, niin on se, että ihmisten terveys- ja hyvinvointihyöty paranee. Ja sitä pitää mitata sitten kuuntelemalla sitä asiakasta. Ja siinä palataan juuri tähän, että miten osallistetaan sitten myös nämä palvelujen käyttäjät tähän palvelujärjestelmän kehittämiseen. Kyllä.
Eli me halutaan kaikki uskoa siihen, että me saadaan se prosessi toimimaan ja me voidaan ottaa siihen mukaan uutta teknologiaa ja säilytetään silti se luottamus lääkärin ja potilaan välillä, joka tuntuu nousevan esille monessakin keskustelussa, josta moni on huolissaan, mutta että nyt tämän keskustelun perusteella mulle ainakin tulee sellainen olo, että nämä asiat on huomioitu ja ne on kaikille toimijoille hyvin tärkeänä siellä listalla myöskin. Kiitoksia kaikille keskustelijoille ja kiitoksia yleisölle.